Moikka! Mä oon Mervi, 41 vuotta, ja mä halusin perustaa tämän YouTube-kanavan oikeastaan ajatellen sitä, että mä haluan puhua ihan avoimesti ja julkisesti tietyistä elämän osa-alueista liittyen esimerkiksi terveydenhuollon järjestelmään suomalaisessa terveydenhuollon piirissä. Eli mä olen ollut potilaana psykiatriassa vuodesta 2013. Ehkä olen asioinut mielenterveystoimistossa aiemminkin, mutta minut aina käännytettiin sieltä pois. Ja sitten vuonna 2013 mä sain diagnoosin kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä. Ja tästä mä halusinkin puhua sitten oikeastaan tämän YouTube-videon. Tarkoitus on kertoa omakohtainen kokemus psykiatrisena potilaana, mutta myöskin sitten tämä inhimillinen kohtelu, mitä se on, kun saa tällaisen niin sanotusti vähän niin kuin leiman otsaan. Osa ihmisistä voi kohdella kuin mustana lampaana tietyllä tavalla porukassa, mutta sitten toisaalta tämmöinen syrjäytyminen yhteiskunnassa, kuten myöskin sitten ajatellen sitä, että mikä tulee niin kuin ystävien kohteluun esimerkiksi huoli-ilmoitusten osalta. Eli mun mielestä on aivan ihmeellistä, että huoli-ilmoituksia tekee puolitutut tuntemattomat täällä Savossa. Ja he saattavat soittaa vanhemmilleni, jotka asuvat melkein 50 kilometrin päässä. Ja soitellaan niitä huoli-ilmoituksia, eikä yhtään kertaa kätellä minua, ei yhtään kertaa kysytä, että miten sinä Mervi mahdollisesti voit ja että minä olen huolissani sinusta, saako sinusta tehdä huoli-ilmoituksen. Eli tällaisia asioita ajatellen. Ja tosiaan sitten yhtä asiaa, mitä mä ihmettelen suunnattomasti, on myöskin se, ettei anneta sitä vastuuta, että minä, joka olen korkeasti koulutettu, eli mulla on matkailualan restonomin koulutus, mä olen myös ylioppilas, mä olen kasvatus- ja ohjausalan ammattitutkinnon suorittanut, eli mä olen opiskellut tässä rinnalla ihan uuden ammatinkin, niin eikö uskota siihen, että minä voin olla huolissani myös itsestäni, eli osaan minä tai aviomieheni tai ystäväni voi tehdä minusta huoli-ilmoituksen, jos minä annan luvan. Ja myöskin itse pystyn tekemään huoli-ilmoituksen itsestäni. Eli tavallaan tällaisia asioita, mitä yhteiskunnassa ihmettelen nimenomaan savolaisuudessa, koska olen tämmöinen Savon tyttö, niin on se, että tämmöinen huoli-ilmoitus voidaan tehdä puolituntemattoman osalta. Toki ihanaa, että ihmiset huolehtivat ja huolestuvat, mutta on aina muistettava kuitenkin sit semmoinen, että niin kun yksityisyyden suoja ja